koska ehkä sinä olet se, joka minut pelastaa. Ja loppujen lopuksi sinä olet minun ihmeseinä. Tänään piti olla se päivä, mutta he eivät koskaan heittäneet sitä sinulle takaisin. Nyt sinun tulisi jo ymmärtää, mitä ei pitäisi tehdä. En usko, että kukaan tuntee sinusta niin kuin minä tunnen nyt. Ja kaikki ne tiet, jotka johtavat, olivat tuulisia. Ja kaikki ne valot, jotka veivät meitä eteenpäin, häikäisivät. On monta asiaa, jotka voisin sanoa sinulle, mutta en tiedä mitä. Sanoin ehkä, sinä olet se, joka minut pelastaa. Ja loppujen lopuksi olet minun ihmessäni. Sanoin ehkä, sinä olet se, joka minut pelastaa. Ja loppujen lopuksi olet minun ihmessäni. Sanoin ehkä,